Tervetuloa vuoden 3. markkinakatsaukseen. Minun nimi on Tommi Kemppainen ja hoidan multistrategiarahastoa HCP Black. Totuttuun tapaan alkuun muutama sana markkinasta. Sen jälkeen sukellamme tällä kertaa kiinteistömarkkinaan Suomessa ja Ruotsissa. Ja lopuksi vielä multistrategiarahastomme viimeisimmät kaupat. Tosiaan ennen kuin päästään nykytilaan, niin pieni lyhyt kertaus, mistä päin tulemme markkinassa. Tuossa kuvaessa on maailman väestörakennetta. Ja todella näin on, että useassa maailman maassa on enenevissä määrin saajapuolen senioreita suhteessa työelämään tulevia nuoria. Tämän myötä monet maat elvyttivät velaksi nollakorolla melkein 10 vuotta. Rahan painamisesta tuli kuitenkin lopulta inflaatio ja korko nousi takaisin normaalille tasolle. Ja nyt korkeampi korko jarrutti inflaatiota, mutta myös samalla se jarrutti taloutta. Ja nyt ihan viime aikoina talouden tueksi on työkalupakeista löytynyt korkopolitiikan rinnalle kauppapolitiikka ja tullit. Ja miltä tässä maailmassa näyttää kiinteistöt? Katsotaan ensin Suomea. Tässä muutama kuva ja tästä löytyy Suomen valtion velkakirjan korkotaso, tuottovaatimukset kaupallisissa kiinteistöissä Helsingissä ja täällä transaktiovolyymit ja täällä viimeisenä vielä rakentamisen tilaa kuvaavat myönnetyt rakennusluvat, aloitetut rakennushankkeet ja valmistuneet rakennushankkeet. Ja voi sanoa, että näistä voi lukea sitä, että nollakorkoaikana hankittuja kiinteistöjä tulee jatkuvasti myyntiin ja syy on niin yksinkertainen, että nyt kun korko nousi nollasta nykyiseen normaaliin, niin tuottovaatimus on noussut, jolloin siihen vanhaan korkeampaan hintaan ne ei enää tarjoa sitä tuottoa, mikä on nykymarkkinalla vaatimus. Ja samoin rahoitus kun on kalliimpaa, niin ostajia on kaikonnut markkinalta, volyymit on kertakaikkisen pienemmät. Todella voi sanoa, että neljäsosassaan siitä, mitä olivat parhaimmillaan. Ja miten me olemme tähän tilanteeseen nyt sijoittaneet, niin suomalaisia kaupallisia kiinteistöjä olemme hankkineet tähän HCP Black-rahastoon uuden kiinteistörahastomme HCP BRICS kautta. Ja mikä tässä HCP BRICSissa on erityisen hyvää, niin tässä tapauksessa hyvä on se, että se on uusi. Siinä ei ole vanhoihin korkeampiin hintoihin mitään. Kaikki hankinnat on tehty näihin uusiin madaltuneisiin hintoihin. Ja HCP BRICS on myös velaton. Eli siihen kerätään jatkuvasti lisää sijoittajien pääomia ja niillä tehdään uusia hankintoja. Tällä hetkellä siellä on 3. kohde työn alla. Siitä ei ole vielä julkaistavissa mitään, mutta voi sanoa, että alennusprosentit näyttävät ronskeilta suhteessa mitä olivat huippuvuosinaan 2021. Ja tosiaan Suomesta rajallisesti löytyy sillä tavalla tilastoja katsoa ja siksipä katsomme seuraavaksi Ruotsiin. Ja tässä on FB-indeksin sisältö. Tässä on 34 ruotsalaista kiinteistösijoitusyhtiötä. Tässä matriisissa tämä on enemmän kuvaamassa, että jos sieltä värin suurin piirtein näkee, niin vihreä väri kuvaa sitä, että siellä on alennusta osakkeen hinnassa suhteessa salkun laskennalliseen arvoon. Ja tuolta jos muutama sanoo, minkä kokoisia ne alennukset on. Täällä on 30%, 40%, 14%, 23% ja niin poispäin. Voi todeta, että kaikki listattu viittaa siihen suuntaan, että eteenpäin katsoen nämä
arvostustasot tulevat alas näiden kiinteistösijoitusyhtiöiden salkkujen osalta. Ja todella niin, että seassa on sinänsä muutamia, missä tilanne on toisinpäin, että markkina katsoo, että nämä yhtiöt, kiinteistösijoitusyhtiöt hoitavat asiansa niin hyvin, että on perusteltua maksaa jopa yli laskennallisen arvon, mutta se on enemmän poikkeus, joka vahvistaa säännön. Mutta miten nämä ovat kehittyneet, niin tästä valitsin tämän FABG:n. Tässä näkyy, että se on 35% alennuksella. Se on kiinteistösijoitusyhtiö, joka on siltä osin selkeä, että se omistaa lähinnä vain Tukholman alueen kaupallisia kiinteistöjä. Ja miten se on kehittynyt, niin tässä lyhyesti siitä. Sitä ennen FABG:stä muutama sana. Kiinteistösijoitusyhtiö siis omistaa 100 kiinteistöä Tukholman alueella. Kiinteistöjen arvo on 77 miljardia kruunua, eli tämä on siis iso yhtiö. Vuokrattavissa olevia neliöitä 1,3 miljoonaa neliötä. Työntekijöitä tällä kiinteistösijoitusyhtiöllä on 225. Tässä tosiaan tämä pitkä kuvaaja, sininen ja valkoinen rajaviiva. Se on tämän FABG:n osakkeen arvostus. Tästä voi lukea muun muassa sitä, että jos tuolta ihan aloituspäiviltä 90-luvulta tähän päivään katsoo, niin tämä on tarjonnut 7% vuosituottoa ja sitten osingot päälle, eli semmoisen melkein 9%. Ja sitten taas sen, mitä tässä on viimeiset vuodet tapahtunut, niin huippuhinnasta ollaan nyt osakkeena tultu reilu 50% alas. Se on, voi sanoa, osa tätä todellisuutta. Sitten sinisellä kuvaajalla tässä on sitten taas sen heidän salkun laskennallinen arvo. Se taas on lähtenyt laskemaan vasta sen jälkeen, kun pörssi jo ennakoi niiden laskevan. Ja se on laskenut nyt reilu 20% huipusta. Ja äskeisen matriisin 35% on sitten näiden kahden luvun erotus. Eli pörssihinta ja salkun laskennallinen arvo, siinä on vielä 35% alennusta. Mitä velkakirjamarkkina sanoo tämmöisistä kiinteistösijoitusyhtiöistä? Tämän yhden nimenomaisen FABG:n osalta voi sanoa, että pari vuotta takaperin 4,5% vaadittiin riskilisää ja nyt enää alle 1%. Eli tämän osalta voi sanoa, että siltä osin, että velkakirjamarkkina osaa hinnoitella oikein, niin tätä pidetään pieniriskisenä nykyään. Tässä vielä, että saa tuntumaan, missä mennään kiinteistömarkkinassa. Tässä päällekkäin itse FABG:n osake, joka on nyt sen 97, oltuaan parhaimmillaan sen 150. Ja sitten sen päällä sinisellä ja vasen osakuvaajaa. Tässä on velkakirjan hinnan kehitys. Eli se on tosiaan vajaasta 100 tullut alas reiluun 70 ja palannut jo vajaaseen 100. Että tätä myös silmällä pitää voi todeta, että osake ei ole palautunut, velkakirja sinänsä katsoo, että riskin osalta ollaan palauduttu. Vielä kiinteistömarkkinasta hyvä myös katsoa hieman syrjäsilmällä, mitä kaikki muut sijoittajat siellä tekevät. Ja FABG:n osalta todella niin, että 2023 siellä oli liputusilmoitus, että norjalainen laivanvarustaja miljardööri John Fredriksen hankki 11% tästä yhtiöstä, reilun 300 miljoonan euron ostos. Ja sinänsä näin, että hänen henkilökohtainen varallisuutensa Forbesin mukaan on reilu 16 miljardia dollaria. Että hyvässä seurassa kaikesta päätellen, jos tämmöisiä tällä hetkellä katsoo. Vielä loppuun viimeisen kvartterin viimeisimmät kaupat. Todella
HCP Black multistrategiarahastoon olemme hankkineet yhtä kiinteistösijoitusyhtiötä sekä yhtä rakennusyhtiötä. Ja näille molemmille toimialoille yhteistä on, että osalla toimialan yhtiöistä menee hyvin huonosti ja osalla menee jo hyvin. Eli tuossa kun katsoimme vaikka tämän yhden FABG:n osalta, siellä on isoja näkemysmuutoksia tapahtunut viimeisten vuosien aikana, isoja uudelleen hinnoitteluja ja sen myötä todella tilanteet ovat eläneet paljon. Tämän HCP Blackin osalta myös hyvä todeta, että pidämme siinä tulevia hankintoja silmällä pitäen likviditeettiä ylläpitämiseksi niin kultaa ja hopeaa. Eli perinteistä valuuttakäteistä siellä ei juurikaan pidetä. Ja tässä on todella ajatus se, mistä aloitimme, yleinen markkina, mistä tulemme. Se määrällinen elvytys, mitä 10 vuotta maailmassa tehtiin, se on vielä kana, joka on kynimättä, miten se kaikki lopulta päätyy. Ja yksi mahdollisuus on, että jossain määrin tulee epäuskoa rahan mahdollisuuteen säilyttää ostovoimaa, jolloin oma likviditeetti on parempi pitää kultana ja hopeana. Vielä loppuun todettakoon, että HCP Black on nyt kaikkien aikojen korkeammassa arvossaan, all time high. Vuoden alusta tuotto on nyt 8,13%. Ja eteenpäin katsoen, ehkä ei vaan tulevaa kvartteria, vaan kohti tulevaa kevättä ja kesää, niin näin voisi todeta, että nyt viimeiset kuukaudet markkina on tuntenut suurta helpotusta siitä, että korot laskee, ehkä näin jonkin aikaa, mutta jossakin vaiheessa todennäköisesti markkina havahtuu siihen, että korkoja on laskettu, koska talous näyttää sakkaavan. Ja siltä osin, että keväällä nähtäisi sitten otsikoita taantumasta, niin se on markkinalle taasen haaste. Samoin se, että tällä hetkellä näemme paljon otsikoita kauppapolitiikkaan liittyen tulleista, jopa varsin aggressiivisista tulleista, niin ensi helpotus maille on, että niistä tulee rahaa, mutta jossakin vaiheessa, niin kun tavarasta joutuu maksamaan enemmän, niin inflaatiota siitä yleensä tulee. Eli sekin voi olla joskus tulevana keväänä sitten edessä, että inflaatio nostaisikin uudestaan muun muassa näistä syistä päätään. Näihin kaikkiin varaudumme tällä multistrategialla. Kiitos.